Moikka! Tänään tutustaa Aikidoon. Monille on varmaan mielikuva komeasti ja korkealla lentävistä mustahameista tyypeistä. No, sehän ei pidä paikkaansa, ainakaan ihan perustreeneissä. Seuraavassa näytämme pari peruskurssilla harjoitettavaa tekniikkaa, jotta pääset näkemään, mitä me oikeasti täällä treeneissä teemme ja mistä Aikido-harjoittelu aloitetaan. Muista myös seurata Aikido Kouvolaa somessa, niin pääset näkemään heti mitä uutta ja kivaa olemme taas kuvalla.